Huomenta! Kiva nähdä, näin moni on tullut kuuntelemaan tähän aikaan aamusta, kun joku kertoo salaatisyömisestä. Mä huomasin, että tässä oli mun luento otsikoitu selkeästi niin kuin harjoitteluun liittyvää syömiseen myöskin. Ja mä tein tämän nyt enemmän tällä yleisenä, mutta nämä kaikki jutut, mitä mä tässä nyt tulen puhumaan, niin nämä tulee olemaan sitten kyllä koskemaan yhtä lailla fyysistä harjoittelua, miten se tukee, tai tukemaan myöskin fyysistä harjoittelua. No niin, huomenta. Istumaan vaan, jos olet paikan jostain. Okei, lyhyt esittely, niin mä olen Mikko Elmäen Turusta. Mä olen päätoimisesti vastusharjoittelu- ja painonhallintavalmentaja, eli autan ihmisiä saavuttamaan näihin liittyviä tavoitteita. Eli puhutaan aika pitkään tuollaista kehon muokkausharjoittelusta ja painon pudotuksesta, painonhallinnasta, jne. Joskus tehdään urheilijoiden kanssakin hommia, mutta tällaista fitness, kehonrakennus tyyppistä touhuu enimmäkseen. Sitten mä olen sen lisäksi vielä seksitutkija ja kalastusopas, että kaiken näköistä työnkuvaa riittää. Ja tuossa mun somekanavia, jos haluatte seurata, katsoa tarkemmin myöskin näihin liittyen, sitten on syventävää ravintoasiaa siellä. Okei. Lähdetään sitten perusteista liikkeelle, eli tämän luennon tarkoituksena on käydä tämä ihan luurankomalli siitä, mikä on oikeastaan kaikkien mun tekemiä ruokavalio-ohjelmia, kaikkien mun asiakkaiden ruokavalioiden pohjalla. Oli he sitten lajinsa huippuja tai ihan aloittamassa harjoittelu tai ensimmäistä kertaa minkä näköinen ruokavalio, että ensimmäistä kertaa pistää systeemejä kuntoon, niin nämä kaikki samat periaatteet on siellä pohjalla, eli käydään niin kuin ihan juurta jaksaa läpi tämä, ettei mennä kovin syvällisesti asiaan, koska totta kai aikakin on rajallinen, mutta käydään läpi nyt tässä niin kuin nämä yleiset konseptit, mitkä tässä ruoka nimenomaan, miksi syödä terveellisesti, ja sitten lopuksi se, että miten se tapahtuu niin kuin perusteiltaan. Ja se on oikeastaan lähtee tästä liikkeelle, että jos halutaan muodostaa toimivaa ruokavalio, mihin tahansa tavoitteeseen, kenelle tahansa, niin siinä on kaksi tällaista pääasiallista kriteeriä, mitä mä siinä ajattelen. Että se on, no ensimmäkin se ehkä se itsestään, mitä kaikki ajattelee, on se, että se ruokavalio olisi terveellinen ja että se mahdollistaa sen painonhallinnan. Että se on myös se, mikä on jokseenkin hallussa, mutta sitten se, mihin tämä homma kaatuu, niin kuin se aika usein kaatuu, on toi alimmainen, mikä on yhtä tärkeä. Että se olisi ylläpidettävissä se meidän ruokavalio. Ja se, että se on ylläpidettävissä ei 5 viikkoa, ei 12 viikkoa, ei kesään asti, vaan että se on aina semmoinen ajatusmalli, että voiko syödä tämä samalla tavalla 5 vuoden kuluttua, on aika toimiva. Että jos vastaus on, että tuskin, niin sitten ollaan ihme kuurisysteemillä ja se kannattaa vaihtaa mahdollisimman nopeasti semmoiseen, mitä pystyy toteuttamaan. Ja tämän tasapainon myötä sitten meidän paino, kehon koostumus hakeutuu sellaisen yksilön optimaaliselle alueelle, joka sitten totta kai vaihtelee yksilöstä toiseen. Että mäkin nyt totta kai, no mä en ole mikään luonnostaan vähärasvainen fysiikka todellakaan, että mä en ole tekemään siellä aika paljon hommia, mä oon tehnyt aika pitkään hommia se eteen, että mä pysyn tuommoisessa kunnossa, kun äsken nähtiin. Mutta sitten taas, että joo, kaikilla se vaihtelee, mutta kun se oma on tasapainossa, niin silloin paino, kehon koostumus on sille henkilölle optimaalinen, se pysyy semmoisena. Ja tosiaan aika pitkälti kyse on painon hallinnasta, kun puhutaan terveellisestä syömisestä, ihan sen takia, että kun me otetaan tutkimaankin ruokavalioita, niin jos tutkitaan jotain muuttuja, että miten joku ruoka vaikuttaa, miten käyttäytymistavat vaikuttaa tai mikä tahansa, niin ellei sitä erotella siitä painon muutoksesta tai painonhallintavaikutuksesta, niin se ei ole kauhean luotettava. Eli siellä on melkein aina kaikki positiiviset muutokset, mitä saadaan ruokavaliolta, niin ne liittyy enemmän siihen tiputettuun painoon, alempaan painoon tai nousevaan painoon, kuin siihen, että siellä olisi jotain yksittäisiä ruoka-aineita, mitkä olisi terveellisiä. Toki niitäkin on, mutta ylimääräisesti suurin osa hommasta perustuu siihen, että paino putoaa, ei ole ylipainoa. Ja se on se, mikä tekee ruokavaliosta suurimmaksi osaksi terveellisen. Ja samaten lähes mikä tahansa ruokavalio, millä te pystytte hallitsemaan painoa, että voitte pitää sen itsellenne optimaalisella tasolla tai voitte hallitusti tuoda sitä ylös ja alaspäin, niin se on teille todennäköisesti myöskin optimaalisen terveellinen silloin.
Eli se ei ole niinkään riippuvainen siitä, että onko se hiilarin dietti tai onko se vähän hiilarin tai vähän rasvainen dietti tai mitä liian. Vaan se on ainoastaan siitä painon hallinnasta suurimmaksi osaksi, ei ainoastaan vaan suurimmaksi osaksi. Eli jos on jollakin tuttu kenties tämmöinen, mutta jos ei ole, niin kannattaa googlaa tuo Twinkie Diet, eli se on tuollainen hauska käytännön koe, mitä yksi tämmöinen, oliko se professori, kaveri järjesteli itselleen sillä, että hän tiputti painoaan useamman 10 kiloa syömään niitä Twinkie-patukoita, niitä nyt on vähän niin kuin Snickersiin vastaavia. Olihan jotain parsakaalia tai muuta siinä myöskin mukana siinä ruokavaliossa, mutta siis se on ihan tosi kyseenalainen dietti, että pelkkiä suklaapatukoita ja parsakaalia. Ja sillä hän tiputti huomattavan määrä painoa ja hänen terveysmarkkerit parani huomattavasti, eli käytännössä ei tietenkään tarkoita sitä, että kenenkään me oltaisiin sellaisen dietin painoa tiputtaa jo, mutta ja sekin aika lyhytaikainen ratkaisu, mutta kuitenkin osoituksena siitä, että se on se painon pudotus, mikä ratkaisee, painon hallinta, mikä ratkaisee. Ja siitä sitten taas seuraa se kiva juttu, että siellä on ihan hitosti pelivaraa siinä dietin toteuttamisessa. Että sen ei tarvitse olla semmoinen, että se on kana ja parsakaali ja ateriasta toiseen. Ei saa ole yhtään mitään sellaista, mitä teitä itse tykkää syödä tai mikä ei oikein vastaa omiin mieltymyksiin, siellä ei kannata olla. Sama koskee kaikki ateriarytmityksiä, mitä tahansa, mihin tullaan kohta tässä näin. Mutta ne kaikki on niinku neuvoteltavissa, teidän niinku itten kanssa neuvoteltavissa nimenomaan. Että kunhan se on ylläpidettävä ja se toteuttaa semmoisen sen painonhallintavaikutuksen, niin silloin se on terveellinen suurimmaksi osaksi. Eli just tuommoinen, että syö sitä tätä tyyppinen ratkaisu, eli meidän kaikki niin kuin dietit, niin mitä nyt myös se diettinä ymmärretään, niin ne on aika huonoja ratkaisuja tämän takia, nimenomaan pitkällä aikavälillä. Että ne sanelee liikaa asioita ja liian heppasin perustein, että semmoisia ei useinkaan ole. Että me ei voida oikeasti pistää mitään kovin harvaa ruokaa ainakaan sanoa, että tämä on terveellinen, tämä on epäterveellinen, vaan kyse aina siitä kokonaisuudesta, ja kokonaisuus ratkaisee nimenomaan tämä painonhallinta-aspekti. Joo. Mutta sitten kuitenkin, totta kai siihen on syynsä, minkä takia mä nyt suosittelen tiettyjä, minkä takia toi bataatti on hyvä ruoka-aine, minkä takia suosittelen tiettyjä proteiinilähteitä, ylipäätään jos kohtuu prosessoimaan tätä ruokaa, kasviksi paljon, niin kuin tuo näkemään. Et siinä onhan pointtinsa, minkä takia ne on hyvä lähtökohta ainakin, ja minkä takia niistä on tiettyjä etuja tässä hommassa, mutta se ei ole kuitenkaan ratkaisu, vaan se kannattaa pitää mielessä. Ja tämä on siinä se pohjaominaisuus, mikä ratkaisee koko paketin, että laskeeko teidän paino, nouseeko teidän paino, ja miten se, mille tasolle se asettuu, niin energiatasapaino. Eli teidän suusta alas menevän energian ja sitten aineenvaihdunnan kuluttavan energian toi kokonaissumma. Eli jos se on negatiivinen, teidän paino laskee, jos on positiivinen, teidän paino nousee. Ja tämä on niin kuin kaikkien, jos joku sanoo aina, että joo, mä karsin hiilihydraatit ja laihduin, jos mä jätin syömättä leipää ja laihduin, tai jos mä tiputin, mä en käytä enää voita leivän päällä, niin mä laihduin, niin se käytännössä tarkoittaa sitä, että se on manipuloitu energiatasapainoa niiden muutosten myötä, ja se on aiheuttanut painonlaskun. Ei niinkään niiden yksittäisten ruoka-aineiden kanssa kikkaileminen, vaan se on aina vaikuttanut tähän. Ja tämä siellä pohjalla sitten vaikuttaa painoon melko ennustettavasti, ei ihan suoraviivaisesti, siinä on vähän kaiken näköisiä nyansseja tulee mukaan totta kai, mutta pohjalla tämä, pohjaominaisuutena tämä ratkaisu. Ja mä en tiedä, onko toi tuttu teille, mennään sen verran tuohon määritelmään, että siis ravinnon, ruokien energian määrä mitataan kilokaloreilla. Puhekielessä käytännössä puhutaan kaloreista, niin tarkoitetaan kilokaloria, että siinä älkää menkö sekaisin. Eli, mutta yhden, siis toi kalorin määritelmä on toi, eli yhden kalorin energia, eli yhden kalorin sisältämällä energiaa pystyy lämmittämään 1 gramman vettä 1 asteen. No se nyt ei ole kauhean oleellista sinänsä, mutta tiedätte, missä perustuu. Eli kalori ei ole mitään, minkä voi nähdä, minkä voi sinänsä, mikään asia, vaan se on vaan mittayksikkö sillä energialla, mitä ruoka sisältää. Ja proteiini ja hiilihydraatti sisältää 4 kaloria per gramma, rasva 9 kaloria per gramma ja sitten alkoholissa 7 kaloria per kilokaloria per gramma. Joo. Se menee aina itselläkin sekaisin, mutta tiedätte vaan, että se yleensä puhutaan kaloreista, niin tarkoitetaan kilokaloria. Ja sitten tämä toinen puoli tuossa yhtälössä, eli aineenvaihdunnan osuus koostuu perusaineenvaihdunnasta, eli siinä jos mä istun vaan tai makaan sängyssä
nukkuessa mä kulutan mun elintoimintoihin, mun ruumiinlämmön ylläpitämiseen. Semmoisen mä muistaakseni 1800 kaloria suurin piirtein vuorokaudessa mun kokoisella henkilöllä. Ja sitten siihen päälle tulee kaikki aktiivisuus, eli kaikki semmoinen, nyt kun mä puhun tässä käsikäytä, liikun tässä, niin tämmöistä tiedostamatonta aktiivisuutta. Tämä on yksi komponentti siinä, mikä joskus alkaa sitten vähän katoamaan pois yhtälöstä, jos mennään vaikka vähän tiukemmalle dietille, et cetera. Mutta sitten tietty kaikki harjoittelu, tietoinen aktiivisuus, eli kaikki treenaaminen, kaikki työ, fyysinen työnteko, ne totta kai lisää kulutusta, että se energia ei tule tyhjästä niihin. Ja myöskin ruoansulatukseen, eli esimerkiksi proteiinin ruoansulatus, se itsessään kuluttaa hieman energiaa enemmän verrattuna esimerkiksi hiilihydraatin tai rasvaan. Eli sielläkin tulee vähän vaikutusta. Ja sitten myöskin tietyt kalorit, tai siis tiettyjen ruokien, tiettyjen makroravinteiden syöminen itsessään vaikuttaa siihen aineenvaihduntaan, siihen kulutukseen, peruskulutukseen jonkun verran, että sen takia se laskukaava ei ole aina ihan kauhean yksilöllinen tai ei niin ennustettava, että se vaikuttaa se, mitä syödään, vaikuttaa aineenvaihduntaan ja sitä kautta se yhtälö pikkasen muuttuu ja elää. Mutta sitten mennään tähän itse, minkä takia olisi hyvä ruveta kiinnittää huomiota tuohon syömiseen, jos ei ole kiinnittänyt, niin ylipainon yleisyys Suomessa näyttää tällä hetkellä, eli aika huonolta. Nimenomaan näyttää todennäköisyydet sen suhteen, että jos ei kiinnitä yhtään huomiota ravitsemukseen, että välttyisi ylipainolta. Eli jossain kohtaa, ellei jopa jo ihan niin lapsena tai nuorena, niin sitten vähän myöhemminkin. Mä oon itse ollut ylipainoinen siis ainakin 20 vähän 20-vuotiaaksi asti, mutta sitten tai itse asiassa mä oon nyt tällä hetkelläkin ylipainoinen, mutta se ei ole ihan terveysriski ylipainoa. Mut kuitenkin, eli tää on, no Suomessa tää on pikkasen nyt, niin kuin joissain länsimaissa on pikkasen tasaantunut tämä niin sanottu epidemia, mutta se on edelleen maailmanlaajuisesti tää ylipainoisten määrä vaan lisääntyy. Ja minkä takia, tääkin on hyvä käydä läpi, eli käytännössä evoluutiosaatossa ihmisellä nyt on kehittynyt tosi hyvät mekanismit siihen, että se aineenvaihdunta suojelee sitä elimistöä nälkäkuolemalta. Eli joutunut sopeutumaan sellaisiin aikoihin, kun sitä ruokaa on oikeasti ollut todella vähän. Ja se on ollut sellaista jatkuvaa, niin kuin se melkein kaikilla muilla eläinlajilla koko ajan on, ja varmaan osalla ihmistäkin on kyllä valitettavasti vieläkin. Mutta tämä länsimaissa tämä tilanne on jokseenkin uniikki tässä koko tunnetun maailmankaikkeuden historiassa tällä hetkellä. Että täällä on 24/7 sapuskaa tarjolla. Se ruoka on todella energiatiheää. Se on nimenomaan nämä rasva, sokeri, jauhoyhdistelmät, erilaiset yhdistelmät. Näistä on niin sanottu hyperpalatable food-yhdistelmiä, eli semmoisia, mitkä stimuloivat mielihyväkeskusta aivossa tosi voimakkaasti. Niillä on korostunut palkintovaikutus. Eli, ja silloin huomataan esimerkiksi ihan rottakokeissa ja sitten ihan ihmispopulaatiossa huomataan se, että tämmöisiä ruokia on todella helppo syödä yli tarpeen. Ja ne saa haluamaan niitä samoja ruokia enemmän, niin on se lievä. Ei mitään huumeita ole tai addiktoivia sinänsä aidosti, mutta kyllä ne niin kuin on tuollainen todella raju vaikutus aineenvaihduntaan ja ihan aivokemiaan. Ja sitten myöskin, no, vähemmän aktiivisuutta totta kai, mutta tässäkin ihan tuore tutkimus viime vuodelta oli mielenkiintoinen siinä, kun ne nyt on näitä hyviä näitä aktiivisuusträkkäreitäkin. Aika paljon se tekniikka mennyt eteenpäin. Ne oli asentanut tuolla Etelä-Afrikassa tämmöisen alkuperäisheimon jäseniä niitä, jotka käyvät pyörii siellä viidakossa ja keräilee metsästä. Ne on niin kuin alkuihmistyyppisiä ratkaisuja, että ne todellakin liikkuu paljon päivän aikana. He ovat asentanut niille noita träkkäreitä. Ja suurena yllätyksenä havaittiin siinä, että siis ei sellainen henkilö kuluta käytännössä yhtään enempää kuin me täällä, kun istutaan toimistopöydän vieressä ja ei ole juurikaan aktiviteettia päivän mittaan. Että se aineenvaihdunta kompensoi tämmöiset erot, että se sopeutuu siihen ajan mittaan niin hyvin, että nekään ei totta kai ehkä iltapuolella päivään ei sit liiku niin paljon tai silloin ne ei kuluta niin paljon energiaa, että se ei loppujen lopuksi välttämättä ole se ratkaiseva tekee tässä taustalla, että ehkä enemmänkin se, että meillä olisi enemmän aikaa ja tilaisuuksia syödä yhdistettynä tähän ruokatarjontaan on se, mikä ratkaisee tämän homman, ei niinkään se fyysisen aktiviteetin väheneminen. Ja sitten kaiken seurauksena tästä on totta kai sitten positiivinen energiatasapaino ja lihominen. Ja se on sitten tämmöinen tosiasia, että jos haluaa syödä terveellisesti näissä olosuhteissa, niin se vaatii vähän ekstra vaivaa.
vähän vaivan näköä siinä. Ja se on tuommoinen harjoiteltava taito siinä, missä mikä tahansa muukin oikeastaan, että miten syödä hyvin, miten koostaa se oma ruokavalio itselleen mielekkääksi semmoiselle tavalla, että se tukee painonhallintaa, että sillä saa pidettyä oman painon ja kehon koostumuksen siinä optimitasolla. Että se ei, monessakaan tapauksessa ei tule tapahtumaan itsestä, niin kuin ollaan nähty tämän statistiikan valossa. Ja kannattaa aloittaa ajoissa tämä opiskeleminen. Se on helpompaa silloin ja siitä saa silloin eniten niitä terveyshyötyjä ja suorituskykyhyötyjä. Totta kai puhutaan koko ajan kanssa samalla siitä, vaikka minulla onkin tässä vähän terveysfokus, niin puhutaan kyllä sitten liikkumisesta samalla. Filosofilainauksetakaan ei vältytä, eli Nietzscheltä itse vapaasti suomentamani lausahdus toi, että jos ymmärtää miksi, niin pystyy mihin tahansa. Eli siinä ei pysty esimerkiksi syömään parsakaalia, vaikka on joskus sanonut itselle, että ei tykkää parsakaalista, niin se jos ymmärtää sen, minkä takia se tekee, niin sen jälkeen se toteutuspuoli on koko ajan helpompaa. Ja se voi muuttua ihan noin niin kuin sormiin napsauttamalla melkein, kunhan vaan saa sen aivokaistan oikealle taajuudelle. No niin, mutta käydään läpi vähän perusteita. No yksi aika konkreettinen syy siihen on se, että elää pidempään. Ja se vaikutus ei ole mikään ihan vähäpätöinen, niin kuin mä oon tuossa nyt kirjannut. Ja kun verrataan sitä tuommoiseen, minkä kaikki tietää, minkä kuin terveyshaitallista tupakointi on, että miten se vertautuu polttamiseen, tuo ylipaino. Et puhutaan ikään niin kuin saman magnituudin vaikutuksesta. Ja totta kai jos joku on sortunut aloittaa polttamisen ja tai niin älkää nyt takaa aloittako, ja jos haluatte lopettaa, niin aina parempi, että tämmösiä, siinä on 10 vuotta äkkiä lisää elinjään odotteeseen, jos nämä molemmat ottaa lapaseen, että ei polta eikä ole ylipainoa. Eli aika ei tietty tässä kohtaa ehkä tunnu niin ihmeelliseltä, mutta sitten kun on se, että se 70 mittarissa, niin sitten voisi olla ihan kiva ajatus, että olisiko 10 vuotta vielä tästä vähän lisäaikaa. Ja kun puhutaan kuitenkin myöskin noin niin laadukkaista vuosista, koska etenkin sitten ylipaino tahtoo vaikuttaa kaikkeen liikkumiseen, nivelten kuntoon, koska mistä toi tulee toi elinajan odotteen lyheneminen, niin se totta kai tulee moninaista terveysvaikutuksia, mutta lähinnä sit sydän- ja verisuonitautien kautta ja lisää syöpäriskiä. Ja totta kai ylipaino varsinkin haittaa sitä liikkumista todella paljon. Mutta tässä sitten vielä jotain. Eli toi toinen kohta totta kai myöskin se, että suorituskyvyn kannalta itsestään selvä asia. Että jos te ajattelette sitä, että miten tämä nyt tukee esimerkiksi harjoittelemista, niin se on aika itsestään selvä asia. Ja sitten myöskin täällä koulussa. No mä en silloin kun itse kävin, niin en kokeillut tätä, se olisi ehkä ollut hyödyllistä silloin, että kuinka paljon olisi enemmän resursseja käyttää tähän touhuun, jos olisi ollut paremmassa kunnossa, mutta samaten työnteko ja no joitain saattaa kiinnostaa toi parimuodostuspuolikin tuossa, että siitäkin on tuohon, no olen itsekin huomannut totta kai siinä jonkun verran eroa, että ainakin jättää enemmän ovia auki itselleen ja totta kai no se nyt on aina ikävä kyllä se ensivaikutelma, mikä siitä tulee, että jos sulla on ylipaino, niin totta kai se vaikuttaa vaikka työhaastattelutilanteessakin alitajuisesti, että ihmistä, kenellä on selkeästi ylipainoa, niin pidetään vähemmän ahkerana mun tutkimusten mukaan, vaikkei se olisi tottakaan. Niin siinä jättää enemmän vaihtoehtoja itselleen auki, eli tämmöisillä tekijöillä itselleen sen miksi puolen muodostaminen niin jostain täällä tollaisesta. Ja mitä tuommoinen syvällisempi tarkoitus siinä takana on, niin sitä todennäköisempää se on, että tämä muutos on pysyvä, minkä sen pystyy tekemään pysyvänä. Koska jos on joku tämän tyyppinen, että ensi kesäksi kuntoa ja olisi kiva olla rantakunnossa tai 10 kiloa kevyempi, niin se on vähän semmoinen, se on niin helppo hylätä sitten, kun on vähän vastoinkäymisiä tai ihan tänään kiinnosta se homma. Että semmoinen vähän perustavanlaatuisempi syy sinne taakse, niin se nostaa onnistumisen todennäköisyyttä huomattavasti. Mutta se täytyy olla teidän oma sitten, että jos mä sanon tai jotain, tai jos teidän vanhemmat sanoo tai joku valmentaja sanoo, niin se on vähän huono. Että se pitäisi vähän niin kuin itse oivaltaa, itse keksiä minkä takia. Vähän statseja näistä, miten määritellään toi
lihavuus ja ylipaino, eli BMI, kehonpainoindeksin kautta. Ja tuossa mä pistin omat lukemat tauluun verroiksi siihen, eli mä oon lievästi ylipainoinen tällä hetkellä, mutta se nyt ei kuitenkaan ole aina terveysriski. Et siinä täytyy huomioida takaisin kehon koostumus myöskin. Et siinä on jotain vähän tarkempia mittareitakin esitetty tähän näin, mutta toiset on kuitenkin väestötasolla riittävän tarkka. Ja samaten kun te olette suurin osa varmaan 18 nyt tästä huoneesta, niin teille toi BMI-kaava ei sellaisenaan toimi, että teillä on sitten toi iso BMI. Netistä löytyy laskurit molemmille kyllä. Niin sillä saa selville sen oman suhteutetun kehonpainoindeksin. Mutta tämä nyt sinänsä ei ole mikään laihdutusluento, enkä mä varsinkaan, jos te olette vielä nuoria, te on pituuskasvu kesken, mä itse odottelen, että mun pituuskasvu alkaisi, mutta jos te on pituuskasvu kesken ja teillä ei nyt ole merkittävä ylipaino, niin älkää laihduttako, antakaa sen pituuskasvun niin tasoittaa se homma ensin ja katselkaa sitten. Että muutenhan tässä on tämä syömismalli, mitä tässä ajan tässä luennolla, niin se johtaa siihen, että jos te olette vaikka alipainoinen, teidän paino hakeutuu vähän ylöspäin, jos te olette ylipainoinen, se hakeutuu vähän alaspäin ja ilman sellaista mitään sen tiukempaa fokusta mihinkään painon pudotukseen, rasvan polttoon tämmöiseen, mikä on sitten vähän sitä enemmän sitten semmoista tavoitteellista sitten jossain kohtaa ehkä. Mutta tässä kohtaa niin aika ihan vaan katsoa rauhassa, harjoittelee sitä hyvää syömistä, niin kuin eikä välitä siitä painosta niin hirveästi. Mutta toi painon seuranta silti, niin se on, kun on sitten kartoitettu sitä, mikä yhdistää tällaisia henkilöitä, niitä on muuten tosi vähän, ketkä onnistuu oikeasti tiputtamaan merkittävän määrän painoa ja pitää sen poissa, niin heitä yhdistää ainakin se selkeästi, että he seuraa painoa säännöllisesti. Ja kyllä mä itsekin huomaan tuossa työssä, että sellaiset henkilöt, ketkä on sitä painoa kerryttänyt, ylipainoa merkittäviä määriä, niin se aika usein tulee sillä lailla hiipimällä, sillä lailla salaa tai vähän niin kuin itseään huijaten sinänsä, että lopetetaan se vaan käyminen ja sitten se lopetetaan 5 vuodeksi ja sitten se oho, nyt sitä oli tullutkin sen verran. Että jos sä säännöllisesti seuraa ja sitten vielä seuraa niin kuin niiden päivittäisvaihteluiden ohi sitä painoa, niin kuin pidemmän ajan keskiarvoja, mitkä on siinä merkityksellisempiä, niin silloin pysyy vähän itselleen todellisena sen homman kanssa, ettei huijaa itseään ainakaan. Mutta tietenkään se ei saa ruveta aiheuttaa mitään stressiä itsessään, se painolukemien kyttäminen. Että sekään ei ole hyvä asia, jos tunnistaa, aina kun puhutaan syömisestä ja ruokavaliosta, jos tunnistaa niin kuin itsessään sitä, että se alkaa aiheuttamaan ahdistusta se protokolla, niin silloin kannattaa lopettaa ja käydä ehkä keskustelemassa jonkun kanssa. Sekin on ihan todellinen ongelma. Mutta tosiaan siis paino voi vaihdella kilokaupalla vuorokauden sisällä vuorokaudesta toiseen. Sen takia niin kuin semmoinen tyyli, että otetaan niin kuin ensi viikon tiistaina, sen viikon maanantaina ja sitten joskus sunnuntaina painoja ja sitten vielä vedetään paniikkinappulaa pohjaan, kun se lukemaan jotain, niin se on aika huono tyyli, koska tosiaan se paino voi vaihdella todella isossa haarukassa. Ja just se säännöllinen seurata, keskiarvojen seuraaminen, sillä pääsee ohi siitä ja oppii sen, että ne yksittäiset lukemat voi olla jotain mitä vaan, mutta se keskiarvo ja trendi merkkaa. Okei, mennään tuohon miten puoleen sitten, kun se motivaatio ja määrätietoisuus on saatu sen taakse niin kuin tukemaan. Mutta ihan niin missä tahansa, niin kuin treenaamisessakin, tuo määrä, laatu ja ajoitus on se, minkä kanssa pelataan. Ja se kolmijalka pitää saada tasapainoa, niin silloin homma kantaa. Ja ruokavaliossa on ihan sama asia. Ja mä lähden nyt rakentamaan tämän luennon tosiaan sen ihan, sen pohjalle, mikä siellä on kaikkien. Oli se joku henkilö, kenellä on oikeasti vaikka joku kisadietti, ketä on todella, kenellä se sinänsä on monimutkainen ehkä se systeemi jo, ketä on harjoitellut todella pitkään, ketä on todella kokenut, niin siellä on silti tämä sama ajatus taustalla. Se perustuu siihen, että mä en muista heti ainakaan kukaan poikkeaa tästä kaavasta, ketä on mun valmennettavia tai koskaan olisi kenelläkään tehnyt muulla tavalla sitä hommaa. Tämä on todellakin pohjalla. Käydään läpi nämä kohdat sitten vähän enemmän yksityiskohtaisesti. Mutta tämä on ehkä tärkein näistä. Eli syökää sitä salaattia, syökää kasvipainotteisesti. Tämä ei tarkoita siis kasvissyöntiä, eikä myöskään sulje pois kasvissyöntiä. Mutta se tarkoittaa vaan sitä,
No käytännössä tätä näin, että puolet annoksesta, puolet ateriasta, puolet vuorokauden aikana, puolet viikon aikana syötävästä ruokamäärästä olisi kasvikunnan tuotteita, olisi mielellään jopa niinku tuoret, tai ei tuoretakaan, mutta kasviksia. Siis ihan sen takia, että ensinnäkin se laskee sitä ateria-energiatiheyttä. Nämä on kaikki tomaatit, sellerit, niin kuin tässä kuvassa, niin niissä ei ole niin paljon niin tiheessä energiaa kuin vaikka tuossa, onko toi riisi vai speltti, mitä on siinä ylänurkassa, mutta se tekee sen, että meillä on hyvän kokoisia annoksia, isoja annoksia, mutta silti siinä on kohtuullisen vähän energiaa. Ja se on aika kova juttu tuon painonhallinnan kannalta. Ja se toimii jopa ihan riippumatta siitä, mitä se meidän muu osa siitä on. Eli klassinen esimerkki, jos me otetaan yksi pizza, siinä on luokkaa 1500 kaloria, eli melkein puolet, yli puolet vuorokauden tarpeesta. Ja se on yksi ateria, sen vetää, ainakin en mä teistä tiedä, mä syön yhden pizzan ihan niinku tosta imuran kyllä. Ja, mut jos se laittaa puoliksi, se toinen puoli täyteen salaattia, niin siinä on enemmän ruokaa, ja se energiamäärä meni käytännössä puoleen siitä. Eli tolla logiikalla mikä tahansa ruoka saadaan toimia tässä yhtälössä. Uskomaton, mutta totta, mutta siis ihan ei mitään, siis se toimii se pizzatemppu käytännössä näin. Että se on paljon parempi ratkaisu puolittaa se salaattia siihen. Siitä saa ihan kohtuu hyvän aterian. Ja sitten kuitu ja vesi, ne tuo kylläisyyttä. Eli siinä on sitä volyymia, täyttää mahaa, pitää pakin muutenkin kunnossa. Ruoansuotus toimii. Sitten totta kai siinä on kaiken näköistä terveellistä, mihin ei se mennä sen syvällisemmin tässä kohtaa, mutta niin kuin tiedätte, niin siellä on kuitu vitamiineja, hivenaineita, suojaravinteita, kaikkea semmoista, mikä nimenomaan auttaa siihen, ettei kuole sitten elintasosairauksiin niin aikaisin ainakaan, tai tarpeettoman aikaisin. Hieno säätö, eli tämä klassinen lautasmalli. Eli tämä on se, miten mä ja suurin osa mun valmennusasiakkaista syö. Että vaikka heillä olisi vähän, joillakin on vähän tarkemmin lasketut määrälliset arvotkin näillä grammamääräiset arvot ehkä, mutta se kuitenkin asettuu aika lailla tähän kaavaan. Eli siinä on puolet parsakaalia uunispahdettuna, mun suosikki tapa laittaa parsakaali. Sitten on bataattia, eli tämmöinen tärkkäyspohjainen hiilihydraatin lähde, energialähde. Eli nyt kun puhutaan urheilijaravitsemuksesta, niin tästä nyt ei mun mielestä neuvotella. Siellä on hiilari, ne vähähiilariset ratkaisut urheilijoille, niissä ei ole mitään järkeä. Ja sitten tuossa on toi on nyhtökauraa, mihin mä oon sotkenut hummusta sekaan, se on yksi mun suosikeista proteiinilähteeksi. Eli toi on sitten käytännössä vegaaniannos. Mä en oo vegaani, mutta väliin syön siis tommosia kasvi- tai vegaanisia proteiinilähteitä ihan vaan. Toi on mun mielestä hyvä toi nyhtökaura, siis semmoista kätevää, kohtuuhyvän makusta. Mun vähän omanlainen makuaisti, mutta... Mutta se on siis toimii proteiinilähteenä tuossa, eli siinä on se nyhtökaara plus sitten vielä hummus, siitä saa ihan riittävän annoksen urheilijallekin, eli oikein toimiva setti. Ja sitten on monimutkaisempaa, toi ei ole koskaan. Mennään siihen kakkosohjeeseen, millä saadaan se määräpuoli kuntoon. Ja se melkein tapahtuu automaattisesti jo sillä, kun syödään tuollaista kasvipainotteista sapuskaa. Mutta sitten kun syödään, niin saa syödä ja pitää syödä niin, että se nälkä lähtee ja on kylläinen olo. Mutta ei myöskään niin, että on semmoinen, että pakki on ihan täynnä ja pitää mennä makaamaan sen viereen hetkeksi aikaa. Koska silloin se ateriarytmitys karkaa. Totta kai, jos sä syöt itse ihan turvoksiin, niin sä et pysty treenaamaan sen jälkeen, etkä ole kauhean tuloksellinen, että sä pysty mitään keskittyä mihinkään muuhunkaan. Ei ole hyvä juttu. Aina ei kannattaa, nimenomaan kannattaa lounaa välttää, että älkää syökö silloin ainakaan yhtään liikaa, se väsyttää. Riippumatta siitä, mitä tavaraa siinä, onko siinä hiilihydraattia vai ei siinä, tai mitään muutakaan, vaan liian iso annos lounaalla, niin se vetää iltapäiväksi aika fleguksi. Eli siinä kannattaa olla aika köykäinen, vaikka olisi muuten paljon ruokaakin lautassa, tai päivän aikana ruokaa. Mutta sitä saa oikeasti syödä paljon, kun se on energiaharvaa se tavara. Ei tarvitse niin kuin nähdä nälkää, ei tarvitse olla mitään semmoisia mini-annoksia todellakaan, vaan isoja annoksia, semmoisia kun on tottunut muutenkin syömään, mutta karsii vasta energiaa. Ja sen seurauksena on semmoinen hallittava nälän tunne, eli semmoinen, mikä se pikkuhiljaa nousee aterioiden välillä. Se silloin on vireystila hyvä, se kertoo vähän siitä, että koska olisi seuraavaksi hyvä aika syödä ja
sitten on hyvä pelivaraa siinä, ettei ole semmoinen sokerikrässi, kun tulee, ja sitten se on saman tien tapissa semmoinen käsien tärinä nälkä sen jälkeen. Se ei ole kauhean hallittava, eikä myöskään hyvä treenien kannalta. Hieno säätönä, niin älkää juoko mitään mehuja tai sokerilimppareita. Se on ihan turhaa energiaa. Mä suosittelen ne vaihtaa tommosiin laittijuomiin, missä ei ole kaloreita. Maito tietty asia erikseen, siinä on proteiinia ja vähän muutakin hyödyllistä, mutta tommoset, missä on ihan pelkkää tyhjää sokerienergiaa, niin kannattaa mieluummin skipata, koska eilen nyt on sellainen tilanne, että oikeasti tarvitsee vaikka urheilija, että tarvitsee urheilujuomaa, se on asia erikseen, se voi olla hyödyllistä, mutta niin kuin muuten normiaterian osana, niin mieluummin sitten laittijuomia. Tuossa on itse asiassa mun iltapala, mitä mä syön. Mekin aina, mä syön aika paljon samoja ruokia päivästä toiseen, ei paprikaa. Siinä on inkivääri laittilimppari ja sitten on riisikakku ja sitten on tuossa heraproteiini, maapähkinävoita ja maapähkinävoijauhe. Toi on tuommoista, toi on mun suosikkisapuska. Mä oon aika tämmöinen sokerihiiri muutenkin, mä tykkään makeasta, mutta mä hoidan sen makeutuksen enimmäkseen makeutusaineella. Ne on turvallisia. Toisin, riippumatta siitä, mitä teet, joku on koittanut teitä pelotella ehkä, niin ei ole mitään näyttöä siitä, että niiden kanssa tekisi itsellään mitään terveysvahinkoa suositusten mukaisissa määrissä pysytellen. Sitten kolmas ohje. Välttäkää napostelua. Syökää silloin, kun syötte, mutta siinä välissä niin antaa olla hetken pakki rauhassa. Koskee kaikkea, siis kasviksiin myös. Purkkaa, kaikkea ei vettä, vesijuomaa, no kahvi ehkä saattaa mennä. Mutta se sotkee sitä normaaliin nälän tunteen lukemista ja hallintaa. Se totta kai lisätä energiasaantia, siinä kertyy helposti niitä, moni nimenomaan napostelee sen päiväkiintiönsä täyteen ja rakentaa sitä kautta se energia ylijäämää lihoa. Ja sit se on vaan huonoksi hampaillekin. Kaikelta vaan huono homma. Eli älkää, pitäkää ateria ajat selkeinä. Ja siinä on tietty on sitä yksilöllistä pelivaraa aika paljon, mutta koska kyse nyt on nimenomaan urheilijan kontekstissa tässä näin, niin kyllä mä sen nyt suosittelen rakentaa sillä, että se lähtee aamupalan liikkeelle. Sen jälkeen ehkä tässä välipala ennen lounasta, mutta varsinkin teillä täällä nyt koulussa, niin totta kai koululounas. Siellä on tosi helppo vetää ton lautasmallin pohjalta hyvät annokset kasaan. Mulla on aika moni asiakas, vaikka he olisivat aika tarkkaan laskettu systeemi, niin he silti syö lounaa työruokalassa. Ihan tuon lautasmallin pohjalta, se on ihan riittävän tarkka. Ei sen tarvitse olla sellainen kuin viiden kalorin tarkkuuden ja kaikki mätsätään ihan koko ajan. Et se ei ole ihan niin tarkkaa tämä homma. Mahdollinen välipala ja päivällinen iltapala. Mutta 4 tai 6 syöntikertaa päivä, sitä enempääkään ei usein tarvitse syödä. Et ehkä jos te olette urheilijat, jos te olette treeniaikana joku mahdollisesti palautuisimmat urheilujelma, niin se voi mennä sen lisäksi ehkä vielä, mutta näillä 99% kyllä rakentaa näillä toimiva ruokavalio itselleen. Tuossa on itse asiassa mansikka, basilika, mustapippuri ja joku smoothie ratkaisu kanssa. Mä syön tommosia kanssa aika paljon. Se voi ajatella sitten vaikka lasi, niin kuin lasissa tai smoothie kannussa ne suhteet samalla tavalla tuossa, mutta toikin on yksi vaihtoehto toteuttaa vaikka vähän välipalatyyppisempi ratkaisu tai aamupala. Mä sain tänään, kun mä lähdin kukolla ollut aikaan Turusta, niin mä tein smoothien itselleni siinä nopeasti. Muuten mä ehkä paistaisin tommosen proteiinipannari itselläni, mutta sieltä mun YouTube-kanavalta saattaa löytyä jotain mielenkiintoisia reseptejä, jos haluatte tsekkailla ne. Mut sitten edelleen tää toinen kriteeri tässä yhtälössä, eli se ylläpidettävyys, niin miten se saadaan siihen? Nyt ollaan puhuttu taas tosta, että on kana ja riisiä ja parsakaalia, lautasmallia ja kaikki tosi terveellistä, mut mitä sitten, kun tulee poikkeuksia ja tekisi mieli syödä jotain muutakin, niin kuin kaikilla tulee. Ei kannata huijata itseä siinä, että mä en nyt jaksa vetää. Kyllä sellaisia ihmisiä on, mutta on aika harvas, ketkä oikeasti jaksaa syödä sitä parsakaalia kanaa päivästä vuodesta toiseen. Niin se joustavuus siinä on aika kriittinen aspekti. Ja se täytyy tosiaan olla niin osa sitä suunnitelmaa, että se ei voi olla sellainen, mikä koko toi homma ei voi olla sen tahdonvoiman koettelu tai kestotesti, että kuinka on jaksaa. Kyllä sitä jonkun aikaa jaksaa, mutta kukaan ei jaksa loputtoman kauan. Eli sitten kun tulee jotain sosiaalisia tilaisuuksia, tulee matkoja, tulee jotain kriisejä siinä, että oikeasti ei pysty panostamaan siihen niin paljon,
niin sen perusrungon pitäisi kantaa silloinkin. Eli sen takia se perusrunko on noin yksinkertainen kuin se on. Että sen saa kannettua tommosissakin tilaisuuksissa, että se ei kaadu siihen, että sä et tiedä monta grammaa riisiä sun tarkalaisia annoksessa on, niin kuin monella se kaatuu. Ja moni opettelee sitä ihan sen, vaikka ne olisi syönyt, harrastanut, vaikka ne olisi kehorakentanut monta vuottakin, niin ne olisi syönyt aina sieltä vaan kautta. Niin ne on ihan ihmeissään, kun pitäisi mennä semmoisen systeemille, että oikeasti mennään jonnekin työreissuun tai muuta, että mä en pystykään mittaa tai mä en pystykään, että mä joudun syömään jossain shellillä tai jotain muuta. Että se on mega sellainen, että se on tosi kova stressin lähde niille. Ja ihan turhaa. Että sen toteutuksen, jos ajattelee niin, että se on 80% se ruokavalion toteuttaminen, niin sellainen alkaa olemaan ylläpidettävissä. Että siellä on se 20% ajasta, 20% aterioista, mitkä ei mene ihan pelikirjan mukaan. Ja sen pitää olla nimenomaan suunnitelma osaaminen, että ne pitää myöskin ottaa ne vapaudet siellä, että se ei ole sitä, että kuinka se pystyy petämään sitä 100% meininkiä yllä. Ja se pitää olla myöskin heti alussa, että se ei voi olla niin, että joo, kun mä oon tiputtanut tämän 15 kiloa, niin sit se tulee epäonnistumaan, voin kertoa. Ja herkutella saa ja herkutella pitää, koska kaikki kaipaa sitä jossain, nimenomaan kun eletään tässä ympäristössä, että siellä on 24 vuorokaudessa tarjolla. Siellä on kaiken näköisiä mielenkiintoisia. Joka viikko tulee K-kauppaa tai uusia donitse, missä on paukkukarkkeja päällä ja jotain tuollaisia, mitä mä ainakin haluan maistella. Niin sitä oikeasti pitää miettiä se taktiikka sitä kautta ja strategiaa, että sitä pystyy harrastamaan. Että siellä täytyy olla sen verran joustoa. Ja tuossa on pari tuollaista ajatusmallia. Voin kertoa, että näiden kanssa tätä tasapainoa haetaan sitten aika paljon monesti. Ja monella se kaatuu nimenomaan siihen, että sitten se on arkina, se on tosi tiukkaa se homma ja homma menee, mutta sitten kun on viikonloppu ja pitäisi joustaa, niin sitten se lyö yli silloin, kun se on liian kireetä se homma ja sulla on arkena. Että jos se arkena olisi pikkasen vähän joustoa siinä, että se on joku pieni jätski, jossa jälkkärinä jonkun ruoan jälkeen tai joku päivä söisi jonkun pullan. Niin sitten on se vähän semmoinen olo sen jälkeen, että sinne viikonloppu ei tule enää sellaista niin kovaa odotus- ja palkintoarvoa niistä poikkeusluvista, niistä herkuista, että sitten se pysyisikin se homma vähän paremmin lapaessa. Että se löytyy just nimenomaan sitä kohtaa, että pikkasen otetaan sitä ruuvia löysemmällä. Niin sen jälkeen se ei ole enää sellaista, että se homma lähtee lapaessa heti, kun syö jotain vähänkin sitten suunnitelmaa ohittaa. Jokin tommonen, mitä mä aika usein mainostan, tuommoinen ajatusmalli, että syön aina kun haluaa, mutta aina kun tekee mieli. Että kyllä mun tälläkin hetkellä siis tekee mieli yhtä sun toista. Mutta en mä syö niitä, koska mä en halua, koska mä nyt, se ei sit vasta toteuta muita tavoitteita. Ja se nyt ei ole sen aikaa, mä tiedän, mä sit syön ne tasan tarkkaan jossain kohtaa viikkoa, saatan poiketa. Ja poikkean varmasti. Esimerkiksi huomenna illalla on yksi sosiaalinen tollanen ruokailu tulossa, missä menen pois tietyltä hetkeksi aikaa. Se on ihan niinku selvä juttu. Ja sitten toinen kysymys joka käänteessä, kun teet tätä ratkaisuja ruokavalioa, että pystytkö syömään tällä tavalla 5 vuoden kuluttua? Että jos vastaus on siihen, että tuskin, niin sitten pitää jo nyt miettiä se, että miten, mikä olisi semmoinen tapa, mihin pystyy syömään. Koska jos ajattelee, se on se normaalisuuden kohta, että ajattelee, että sitten kun mä oon tiputtanut 10 kiloa, niin sitten mä rupean syömään jollain tavalla, mikä on ylläpidettävä. Ei tule. Se tulee lyömään silmillä. Ja just tossa se on se. Tuossa on niinku se reality check, eli vapauden vastuun tasapainottaminen. Et täysin vapaa ruokavalio on helppo ylläpitää, mutta ei siis ole mitään tuloksiakaan täällä, mitä tässä yhteydessä haetaan. Ja sitten taas liian tiukka, niin kuin kaikki diettaaminen on, kaikki mikä olisi joku atkisi tai vähärasvainen tai ihan mikä tahansa, mikä diettikirja tahansa, niin kyllä se tulee tulosta hetken aikaa, sitten sitä jaksaa, sitten ne tulokset menetetään ja sitten ollaan huonommassa jamassa. Tässä on esimerkki, yksi mun valmennusasiakas, aika moni pitää tämän tyyppistä ruokapäiväkirjaa ainakin jossain kohtaa, että vaihdata tämmöinen ajanmukainen tyyli, kuva annoksesta. Nähdään ensinnäkin, no tässä näkyy tätä syömistä sinänsä, että joo, siellä on isoja annoksia, nämä ei ole mitään tämmöisiä nälkäannoksia, sitten siellä on tommosia poikkeamia, kohtuullisia poikkeamia, 3 konvehtia, siinä on joku mitätön määrä energiaa. Sussibuffetti, santsipalakin vielä, sitten on vähän jotain protskupatukkaa, mutta enimmäkseen kuitenkin isoja kasvivetosia annoksia, marjoja, puuron lähtee aamukäyntiin. Siellä on valmentajan omat suosikkiruot kopioitu. Mutta
Mutta hänellä on myöskin, tämä on esimerkki siitä, että kun se motivaatio on sen muutoksen takana, kun se saa kohdille. Eli tässä on henkilö, kenellä on ollut merkittävä ylipaino aloittaessa. Ja nyt siitä on hukattu, tähän mennessä on hukattu toistakymmentä kiloa, mutta se prosessi kyllä tulee jatkumaan. Mutta hän sai päänsä oikeaan asentoon. Hän lähti sillä ajatuksella siihen nyt toteuttamaan, että hän ei halua kuolla 50-vuotiaana elintasosairauksiin. Että se on aika huono esimerkki hänellä oman lapselleen niin kuin terveellisestä syömisestä. Ja niin sen jälkeen tämä toteuttaminen on ollut aika helppoa. Ja vielä kun on saatu tämä sillä lailla, kun hän on ottanut aikaisemmin valmennuskokemuksia, missä on syöty jotain kana- ja parsakaalia joka aterialla, niin eihän semmoinen tule toimimaan. Mutta nyt niin kuin tämä taktiikka on järkevä ja ennen kaikkea se motivaatio, tai ei motivaatio, vaan se merkitys se homma takana on. Motivaatio vaihtelee, sitä ei kannata koskaan niin kuin sen varaan rakentaa mitään. Mutta se, että kun sulla on se idea siellä, että sä et halua kuolla 50-vuotiaana, niin sen jälkeen se alkaa toi toteuttaminen olemaan kohtuullisen paljon paremmissa kantimissa. Joo, ja sitten kuten ollaan puhuttukin tässä erillisenä ilmoituksena vielä, niin dietit tosiaan ei toimi. Älkää dietatko, vaan ajatelkaa se niin ruokavalion kautta. Tosiaan statistiikat on aika julmat dieteillä. 5%, alle 5%. Kun katsotaan ihmisiä, ketkä on pudottanut merkittävän määrän painoa ja pitänyt sen poissa 5 vuoden jälkeen painon pudotuksesta, niin alle 5% onnistuu. Ja sitten vielä ollaan jäsenpaa, että mitä enemmän diettejä, sitä todennäköisemmin on ylipainoa. Eli tilastollinen tosiasia on se, että dietit ei toimi ja se, että dietit lihottaa. Eli ne kaikki, mitä ne lupaa niissä kirjoissa ja myyntipuheissa, niin se on ihan scheisse. Kyllä joku onnistuu, joku aina onnistuu ja se painoseuranta on yksi tapa, mikä yhdistää niitä onnistuja, mutta niin kuin kertoimet on aika huonot. Ja liittyen paljon tämä ilmiö just siihen, mistä puhuttiin siitä aineenvaihdon suojamekanismista, siitä evolutiivisesta sopeutumasta välttää nälkäkuolemat, niin tullaan siihen sitten aika pitkälti. Makroravinteista, nyt täytyy taas kello olla sen verran paljon, mutta kyllä me ehditään käymään nopeasti, eli ihan nopea katsoa, mistä noin annokset koostuu, eli proteiini rakennusmateriaalina, siellä varsinkin urheilijalle totta kai tärkeä. Proteiini ei voi varastoida, proteiini pitää saada koko ajan vähän tasaisesti, päivätasotasaisesti. Niin kuin 3-4 kertaa päivässä on riittävästi, ei enempääkään ei tarvi, mutta sillä ei ole mitään jemmaa, sä et voi tankata proteiinia. Hiilari, rakettipensaa, kestävyysurheilussakin tarvitaan siihen, kun pitää ottaa kirivaihde päälle. Sitä voidaan pikkasen varastoida, voidaan vähän tankkailla, mutta silti se on aika tasainen saanti paikallaan, reilu saanti, se on urheilija ykkösravinne. Rasva, rakennusmateriaali, polttoaine ja energiavarasto valitettavasti joskus. Eli sillä jaksaa tehdä paljon työtä, mutta teho on aika matala. Se on vähän se, niin kuin se valtameri konttilaiva. Sillä saa siirrettyä paljon tavaraa paikasta toiseen melko edullisesti, mutta siinä kestää aika kauan. Okei, ja sitten loppuun vielä mä pistin vähän kollaasia näistä mun. Nämä on kaikki mun ihan normaaleja dietti. Tai ei dietti, lipsahti se rumasena, mutta mun ruokavalio on ihan annoksia, mitä sä et oon poiminut. Siellä on vähän niinku, siellä on näitä vähän fitness-näköisempiä virityksiä ja sitten on noita poikkeamia selkeästi. Joka päivä, ei joka päivä välttämättä, mutta siellä sunnuntaisin mä vedän aina tommosen englantilaistyyppisen aamupalan. En joka aamu, mutta aina kerran viikossa. Se on ihan vakio. Siinä on yksi vegaaniannos kastusoikeella. Siinä on riisiä, paprikaa, mustapapuja, vähän sviitsilikastiketta. Ja tossa on taas sitten ruusukaala ja pataattia. Toikin on evässä asiassa, että mä oon ottanut sen tuonne työmaalle mukaan. Toi on veneestä näköjään kuvattu. Tolla tavalla mä itse sovellan tätä, mitä mä tässä nyt oon teille puhunut. Sussia pitää saada aina säännöllisin väliajoin ja siitäkään ei tingitä, sekin mahtuu kyllä mukaan suunnitelmaan. Tuossa mun yksi suosikki aamupallo, siinä on tosi valkuaisvaahto, rullan sisällä on kaurapuuroa ja sitten siinä on pensasmustikoita ja sitten vaniljamakuisesta heraproteiinijauhosta tehty tuosta kastiketta. Noin. Laskiaispulla vähän isommalla annoskolla. Ei mitään, kiitoksia.